Ja näin, tervetuloa seuraamaan Romu-tiedotusvideota ja seuraamaan täällä morjensta. Ja meikäläinen ajatteli, että pidetään tiedotusvideot vähän erilaisempana, semmosena, että siinä pelataan jotakin samalla. Ja se ei tosiaankaan ollut meikäläiseen syy tiedottaa, että hei, tämmönen sydämi olisi. Vaan tässä on omansa in real life puolella semmoista pientä probleemaa suuntaan jos toiseen, että energiat kuluu aika vähin ja sitten kun sitä vapaa-aikaa on, niin sen pyrkii käyttämään siihen, että latailee akkuja. Paristot alkaa mennä tyhjiin ja sitä rattaa, niin mielellään sitä haluaisi, että sitten kun itse tyyliin kuvailee ja pelaa siellä niitä sarjoja ja tubeen itse, niin olisi sitten varman päällä iskussa. Olisi semmoista oikein hyvänlaatuista settiä itsellä tulossa. Ja toistaiseksi sitä nyt ei ole itsellä sitten tullut. Vaikka tuossa on yrittänyt ja ajatellut, että ei sille voi mitään, se nyt on vaan pakko pitää pieni tauko. Ja tauosta mä en tiedä, onko se viikko, kaksi viikkoa, kuukausi. Mä oon itse sitä mieltä, että sillä ei ole mitään väliä, kuinka pitkä se tauko on. Vaan enämpikin sillä on väliä, että siinä tauon aikana saa itsensä kuntoon ja asiat kuntoon. Yleensäkin homman tasa raiteille. Joten sellainen sellainen itsellä, eli pientä taukoa on tulossa, mutta se ei todellakaan meinaa sitä, että tässä mitään lopeteltaisiin, vaan nimenomaan sitä, että ladataan pattereita ja hoidetaan asiat kuntoon ihteltä. Joten joo, mitäs muuta? En mä nyt oikeastaan mitään muuta hoksaa, mitä olisi vielä pitänyt mainita asiasta, mutta tosiaan, pysyköhän kanavalla, kyllä meikäläinen täältä vielä takaisin tulee jatkamaan tupettamista, mutta tosiaan tauko nyt on paikalla ja sehän silloin pidetään. Saa sitten seuraavalla kerralla, kun tullaan takaisin ruutuun, niin on varmasti mielenkiintoisempaa katsottavaa ja fiilis kohillaan ja ennen kaikkea pystyy tekemään. Ei ole mitkään ongelmat koko ajan mielessä, mitkä sitten hiasta sitä itse pelaamista. Mutta juu, eikä siinä. Kyllä me tullaan vielä takaisin. Tullaan vielä back in action! Joten niin on aika siinä tältä erää. Remukitteja kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.